Maisteri Kuivala tässä päivää esiintymisasussa tällä kertaa. Oltiin tuossa kuvaamassa vähän videoa tulikukolle. Tällä hetkellä tässä syksyisessä, mutta lohduttomassa Soukanlahden puistossa seisoskelen. Piti mennä tuohon istuun, mutta penkit on aika märkiä, niin ei viitti. Mulla kävi tossa muutama kuukausi sitten semmonen vähän erikoislaatuisempi juttu, että istuin tuossa penkillä, tuolla olevalla penkillä juhlimassa puolisoni syntymäpäiviä ja puoliso lähti siitä sitten meneen meidän kaukotaaperon kanssa tai kaukovauvassa silloin oli, niin sitten tuolta kerrostaloilta päin semmonen mäyräkoira juoksee vapaana. Tuo hihna kyllä roikkuu kaulassa ja omistaja juoksee nauraen perässä. Ja koska se mäyräkoira sitten tuli niille meidän eväille ja mun jalkoihin ja no muutenkin olisin näin sanonut, niin sanoin sitten tälle omistajalle, että koirat kuuluisi pitää kiinni kaupunkialueella. Ja yllätyksekseni sitten koiran omistaja reagoi siihen hyvin tunnepitoisesti, eli virkkoi sitten siihen mulle, että äitisi pitäisi olla narussa. Ja tuli sille lähelle naamaa noin 10 senttimetrin päähän aggressiivisesti kertoon tämän asian. Ja mä siitä sitten totta kai hämmennyin ja vetosin sitten siihen kaveriin, että sähän käyttäydyt niin kuin joku ala-asteelainen koulukiusaaja. Ja hän suuttui tästä vielä enemmän ja tuli taas lähelle mun naamaa ja huusi jotain. En muista tarkalleen mitä, mutta sitten myös niin kuin puski mua omalla otsallaan mun otsaan. Ja siinä vaiheessa mä sanoin, että mä soitan poliisit. Ja kaveri oli siihen, että soita vaan, mutta lähti kuitenkin samaan aikaan pois. Koska koira oli vapaana, niin se kuitenkin juoksi vielä haistelemaan niitä meidän eväitä siinä puiston penkillä. Ja kaveri sitten tästä tokaisi mulle vielä perään, että jos kosket siihen koiraan, mä tapan sut. Ja mä sitten soitin poliisit. Kaveri lähti siitä pois paikalta ja hätäkeskukseen tietenkin selvitin tätä asiaa ja näin, ja hätäkeskuksessa neuvottiin, että koita seurata varovasti tätä kaveria, että poliisit sitten löytää hänet, kun poliisit pääsee paikalle. Ja no sitten mä lähdin seuraan häntä silleen 100 metriä perässä ehkä samalla puhuen hätäkeskukseen ja sitten jotenkin kuitenkin se kaveri pääsi karkuun sitten tuolta kulman takaa livahtaa ja lähdin sitten takaisin meidän asunnolle. Mutta siinä sitten poliiseja odotellessa niin kaveri tulikin sitten tuosta meidän viereisestä kerrostalosta pihalle rapussa ja puhui puhelimeen ja katsoi sitten meihin päin ja meni äkkiä takaisin rappuun. Ja elikkä tyhmänä vähän paljasti oman sijaintiinsa. Ja poliisit tuli sitten paikalle myöhemmin ja mä selitin asiaa ja poliisit kävi sitten nopeasti katsoa talon ympäri ja joo, ei oo hän enää täällä, no eikö oo enää. Ja sit he vaan kysyi multa, että haluanko nostaa syytteen, mä sanoin, että haluan nostaa. Eli lievä pahoinpitely tuli tässä sitten rikosnimikkeeksi ja myös laiton uhkaus, eli tää hengen uhkaaminen tällä lauseella tapan sut, jos koskee siihen koiraan. Pieniä rikosnimikkeitä, mutta joka tapauksessa ehkä suurin asia siinä on, että kaveri käyttäytyy uhkaavasti mua kohtaan. Ja myös se, että eikö niitä koiria osata oikeasti pitää kiinni täällä puistoalueella, eikä kestetä kritiikkiä. Joo, poliisit siis ei saanut häntä kiinni. Ja nyt mä kysyn teiltä, että mitä itse olisitte tehnyt tuossa tilanteessa? Olisitteko huomauttanut siitä, että koira on vapaana? Olisitteko soittanut poliisit vai olisitteko tehnyt jotain muuta? Tarina jatkuu kyllä, mutta siitä lisää seuraavassa videossa. Maisteri Kuivala, Parkanon tulikukko, Heikki Juhani kiittää katselusta. Pistäkää kanava seurantaan, kiitos.